No niin. Tervetuloa tänne Sijoittaja 2023 tilaisuuteen myös mun puolesta. Tollainen otsikko kuulostaa aika hirveältä. Mä yritän oikeasti vetää tämän mahdollisimman yksinkertaisesti. Mulla on tasan tarkkaan 2 huomiota tässä, joka olisi hyvä saada jalkautettua kaikkien tietoisuuteen. Eli mitä sijoittajan kannattaa ottaa huomioon, kun puhutaan tästä markkinan tilanteesta ja keskuspankeista? Me kuultiin tässä aikaisemmin paljon syvempää, luotavampaa asiaa, mutta aloitetaan, mennään suoraan asiaan, eli Eurooppa ja Yhdysvaltain keskuspankit, nämähän ohjaa ja ovat ohjanneet osakemarkkinoita välillisesti viimeiset oikeastaan 15 vuotta. Ja se perimmäinen syy on tällainen sanamonsteri kuin määrällinen elvytys. Siitähän ei ota Erkkikään selvää, että mitä toi tarkoittaa, joten mäkin googletin sitten vähän ja otin selvää. Aloitetaan siitä, että keskuspankkien vastuulla on tasan tarkkaan yksi asia. Se on eka, toka ja 3. tehtävä, ja se on keskuspankin tavoite hintavakaudesta. Euroopassa tähdätään noin 2% inflaatiotasoon, ja se hintavakaus on äärimmäisen tärkeä sen takia, että markkinoilla investoitaisiin, uskottaisiin tulevaisuuteen, tehtäisiin investointeja, jotka kasvattaisiin tuottavuutta, koska se tuottavuus, joka tapahtuu siis investointien kautta, niin se on sen kaiken talouskasvun ydintä. Eli keskuspankkien rooli on pitää markkinat sillä tavalla niin kuin hyvässä hapessa, että kaikki mahdollinen hyvä syntyy talouteen. No, miten sitten keskuspankki tätä tekee, niin jos talouskasvu on pysähtymäisillään, eli ei tapahdu oikeastaan, niin kuin investoinnit lykkääntyy, talouskasvu ei ole ja näin poispäin, niin silloin keskuspankki kaasuttaa, painaa kaasua talouteen. Ja sitä se tekee tällaisella määrällisellä elvytyksellä ja korkoja laskemalla. Ja määrällinen elvytys, tai itse asiassa ei mennä siihen vielä. Ja sitten toisaalta kun talouskasvu ylikuumenee, niin sitten jarrutetaan. Ja silloin puhutaan määrällisestä kiristämisestä ja koron nostoista. Ja tämä määrällinen elvytys, tämä monsteri, tämä hankala sana, niin se on siis sitä, että joku Günther istuu Euroopan keskuspankin back-officessa, kirjoittaa luvun Euroopan keskuspankin pankkitilille, jossa on sellainen IBAN-koodi, siis ihan normaali pankkitili. Niin Günther kirjoittaa sinne, että vaikka 1000 miljardia. Sitten Euroopan keskuspankin traderit siellä etupäässä, niin kato, me saatiin 1000 miljardia, että lähdetäänpäs nyt ostamaan Euroopan valtioiden lainoja. Ja sitten ne ostaa pois tällaisia korkopapereita markkinoilta. Ja se pointti tällä tekemisellä on siis se, että ostetaan pois merkittävä määrä vähäriskisiä sijoituskohteita markkinoilta ja pakotetaan näin ollen se ihmiskunnan oikea aikaansaama varallisuus joihinkin investointeihin. Eli siis tämä on niin kuin about niin tylppäkärkistä kuin olla ja voi, mutta siis tämä on niin kuin se logiikka. Imetään pois sijoituskohteita markkinoilta, valtion tällaisia tylsiä lainapapereita, pakotetaan rahat johonkin tuottavaan. Ja näinhän se menee. Tätä ollaan nähty finanssikriisin jälkeen niin 14 vuotta putkeen. Ja nyt sitten ollaan kiristymään päin. Ja käytännössä tämä finanssikriisin jälkihoito on ollut täysin keskuspankin varassa. Ja nyt tuossa vuonna 2022 heti tammikuusta jenkkilät aloitti tätä kiristämistä, eli tehdään toisinpäin. Ei osteta enää, vaan annetaan niiden valtionlainojen erääntyä niin, että
keskuspankki luovuttaa takaisin nämä valtiolainat ja saa ne rahansa itselleen, ja sitten ne ilmestyy sinne Günther'in tilille, ja sitten hän pyyhkii sen nollaan. Tällä tavalla rahaa imeytyy pois markkinoilta valtavia määriä. Ja yhtä lailla sitten jarrutetaan myös ohjauskorkoa nostamalla. Koska kun ohjauskorko on korkea, korkotaso nousee ja silloin raha hakeutuu tällaisiin tylsiin sijoituskohteisiin. Kun pitää kaasuttaa, lasketaan korkoa, sijoittajat hakee tuottavimpia sijoituskohteita. Investoi. Näin. Ja nyt sitten tosiaan ollaan tästä 14 vuoden mittaisen määrällisen elvyttämisen jälkeen siirrytty tällaiseen määrälliseen kiristämiseen. Ja tätähän ollaan nyt sitten tehty oikein 1,5 vuoden aikana niin kuin ihan rankasti. Mutta siitäkin huolimatta, niin EKPn taseessa, eli sinne kun on ostettu Euroopan euroalueen valtioiden lainapapereita sinne Euroopan keskuspankin salkkuun, puhutaan taseesta, niin näitä lainoja on edelleen summa, joka vastaa 70% euroalueen osakemarkkinoiden yhteenlasketusta arvosta. Eli melkein niin kuin yhtä paljon tasetta on kuin kaikki yhteenlasketut pörssiyhtiöiden arvot euroalueella. Yhdysvalloissa tämä prosentti on jonkun verran pienempi, niin kuin näkyy, se on vain 17, mutta taseet on siis suunnilleen samankokoisia, vajaa 8 000 miljardia sikäläistä valuuttaa pitäisi olla. Ja osakemarkkinoilla sitten, niin osakemarkkina-arvostus on sitten hyvin eri sfääreissä, eli euroalueella niin se on noin 10 000 miljardia se pörssiyhtiöiden yhteenlaskettu arvo, kun se Yhdysvalloissa on lähes 50 000 miljardia. Siis nämä luvut on sellaisia päätä huimaa, mutta kuitenkin. Ja tässä nyt sitten nähdään, miten tämä elvytys on mennyt. Meillä oli finanssikriisi, keksittiin sellainen tulotapa kuin mitä on käytetty Japanissa, eli määrällinen elvytys, lähetty punainen viiva tuosta noin. Günther on takannut lisää euroja sinne keskuspankin pankkitilille ja front office tradereineen on sitten, että mä ostan kaikki, mikä irti lähtee. Ja sitten nämä arvopaperit on päättynyt Euroopan keskuspankin salkkuun tai taseeseen. Ja tuo punainen viiva kuvastaa sitä, että miten paljon sitä tavaraa on, miten sitä on kehittynyt sinne niin. Ja tässä on nyt siis Euroopan keskuspankin tilanne ja tosiaan vasta oikeastaan tämän vuoden puolelle tultaessa niin se alkoi tämä Euroopan keskuspankin tase pienenemään, eli sieltä alkoi valua sitä tavaraa ulos, ja Euroopan keskuspankkiin alkoi tulla rahaa, joka sitten kuoletettiin cyberavaruuteen. Noin Euroopassa ja näin Jenkkilässä vähän sileempi kuva, mutta siis käytännössä ihan sama tilanne. Ja tämä viimeinen pomppu tuossa oli tietenkin, niin kuin tiedetään, niin se oli sitä koronakriisin torjuntaa. Eli siis käytännössä olemme hoitaneet taloutta Yhdysvalloissa ja euroalueella kaatamalla tolkuttomia määriä rahaa markkinoille. Ja sitten tämän niin kuin koronakriisin yhteydessä niin lisäksi niin valtiot ympäri maailman niin teki toisen mokoman edestä samaa. No mitäs nyt sitten, kun ollaan menty tähän määrällisen kiristämiseen, niin onko sillä ollut mikään vaikutus markkinoilla? No tämähän on mennyt ihan just kuin Strömsössä, eikö niin? Eli tässä on inflaatio euroalueella. Se lähti roketoimaan tuossa vuonna 2021 syksyllä. Se lähti kuin tykin suusta. Ja sitten kun alettiin kiristämään rahoitustilannetta euroalueella, niin jarrut meni päälle ja tultiin alas. Mentiin 10% ja sieltä ollaan sitten tultu nätisti leijaten alas. No mikä tämän vaikutus on sitten ollut korkotilanteeseen, kun tässä niin kuin toivomuksenahan nyt on se, että se korko aina juoksee inflaation perässä, että
että korkokin tulisi alas. No siinähän se ongelma onkin, katkoviivalla toi määrällisen kiristymisen alkamishetki noin suunnilleen. Korot on kuitenkin jäänyt tonne noin itsepäisesti. Ja nyt se 1000 taalan kysymys on, tuleeko ne pirun korot alas tuolta, vaiko jääkö ne tolle tasolle. Ja se riippuu taas osittain tästä inflaatiosta ja osittain muista asioista. Osakemarkkinat on euroalueella kehittynyt ihan niin kuin aina, kohtalaisen surkeasti, mutta kuitenkin. Katsotaan vielä jenkkilät, eli inflaatio USAssa, se on vähän sama juttu, siellä se inflaatio tosin lähti kiihtymään vähän aikaisemmin. Puhutaan nyt muutamista kuukausista, ei ole niin iso juttu. Ja, ja sitten kun määrällistä kiristämistä Fedin toimesta alettiin harjoittamaan, niin se inflaatio lähti tulemaan alas. Ihan niin kuin kirjoissa sanotaan, että kuuluisikin tehdä. Vähän se on pompahtanut tuossa loppua kohti, että toi on nyt se 1000 taalan paikka, että miten tässä käy, mutta tältä osin ihan ok. Mutta sitten jos katsotaan vuoden mittaista korkoa Jenkkilässä, niin sekin on vähän jämähtänyt tuonne noin aika korkeille tasoille. Ja se pointti on se, että kannattaako nyt sijoittaa osakkeisiin, jos korkoinstrumentista saa 5% lähestulkoon varmasti. Ja tämä on niinku siis tavallaan se ajatusmaailma. Kannattaako mun ylipäätänsä investoida yhtään mihinkään sijoittajana, kun mulla on vähän löysää fyrkkaa, kun mä saan niinku lähestulkoon riskittömästä korkosijoituksesta noin hyvää tuottoa. Ja sitten vielä lisäksi, niin jos korot nyt sitten laskee, niin tämähän on tämä hassu juttu, että kun korot laskee, niin jos sä oot sijoittanut korkoinstrumenttiin, niin sä saat tuottoa. Se tuottaa silloin, koska nämä on tällaisia niin sanottuja diskonttopapereita lähtökohtaisesti. Olkoonkin, niissä on kuponkia ja näin, mutta nämähän innoitellaan niin kuin, diskonttoperusteisesti. Eli jos korko laskee, niin diskonttopaperin arvo nousee ja silloin korkosijoittaja voittaa. No entäs osakemarkkinat? No tuossa osakemarkkinalla näkyy just tämä, että alettiin puhumaan, että oi hitsi soikoo, inflaatio lähti rokkaamaan, että nyt varmaan keskuspankki kohta tekee jotain, ja sitten tuossa katkoviivan kohdalla keskuspankki aloitti tekemisen ja sitten se on näyttänyt suunnilleen tolta. Ja se 1000 taalan kysymys on nyt sitten, että ovatko osakkeet nyt sitten halpoja? Onko tämä niinku hyvä idea? Ja jos katsotaan asioita tällaisen niin kuin Warren Buffettin, tämän Buffett-indikaattorin kautta. Mä tykkään tällaisista tosi yksinkertaisista mittareista, koska nämä on niin intuitiivisia. Siinä Buffett-indikaattorissa on kyse siitä, että otetaan kaikki pörssiin listattujen yritysten arvo, missä mennään, ja sitten suhteutetaan sitä kyseisen talousalueen, esimerkiksi Yhdysvallat, bruttokansantuotteeseen. Eli mitä se talous tuottaa. Se ajatus on se, että tämä suhdeluku pitäisi nyt olla about-rallaan niin kuin jossain tietyissä niin kuin lukemissa. Jos se lähtee ihan laukalle, niin sitten se ainakin näkyy. Se on niin kuin, että jos talous on samassa paikassa kuin aina ennen ja osakearvo on kaksinkertainen, niin sitten ehkä voisi päätellä, että nyt maksetaan aika paljon liikaa niin kuin siitä tuloksesta, mitä yritykset tekee. Ja tosiaan euroalueella osakemarkkinoiden yhteenlaskettu arvo, siis euroalueella, ei EU:ssa, vaan euroalueella, se on se 10 000 miljardia ja Jenkkilässä 46 000 miljardia. Sitten kun tämä suhteutetaan BKT, niin se on euroalueella noin 14 000 miljardia, kun se Yhdysvalloissa on 25 000 miljardia. Ja kun tässä jakaa nyt sen yhden sille toisella, niin Buffett-indikaattorin luvuksi saadaan tuollainen euroalueelle 75 ja Jenkkilään niin 181. Ja tässä täytyisi myöskin huomioida se, että tämä BKT-arvo, niin siihen vaikuttaa myöskin valtion velkaisuusaste. Ja mä en tiedä, oletteko te huomannut, mutta että Yhdysvallat on aika lailla veloissaan.
Viimeisen 2 vuoden aikana on otettu yhtä paljon velkaa kuin Yhdysvaltojen ensimmäisen 228 vuoden aikana. On ihan perusteltua kysyä, että voiko tuo jatkuu ikuisesti, ja joka tapauksessa kun valtio tekee näin, niin se myöskin kasvattaa BKT:tä välillisesti. Eli näin ollen, niin sen lisäksi, että jenkkilät on tässä Buffett-indikaattorin valossa tosi kalliit, niin se BKT-arvokin on niin kuin rankasti velkavetoinen. Ja näin se on kehittynyt yli ajan. Vuodesta 1950 tähän päivään niin tämä Buffett-indikaattori on, eli missä otetaan pörssiyhtiöiden koko arvo ja jaetaan se kyseisen alueen BKT:n kanssa, niin se on heilunut tällä tavalla. On katsottu, että siinä täytyy olla tämän katkoviivan mukainen tietty nouseva trendi, mutta niin kuin näkyy, niin kyllä me aika lailla korkealla ollaan. Ja tämä yksi selitys, mikä tästä löytyy, niin on siis tavallaan se, että tässä jenkkimarkkinoilla on nämä kaikki suuret tekkiyritykset, jotka on tällä hetkellä niin kuin ihan siis kasvaneet todella isoiksi. Eli 10 suurimmasta yrityksestä S&P 500-indeksistä, niin 8 on näitä Appleja ja Microsofteja ja sun muita. Se on niin kuin, nämä on vetänyt tämän pisimmän korren tässä markkinassa. Ja siis tavallaan tämä tarkoittaa sitä, että tässä niin kuin markkinat uskoo siihen tekemiseen, koska noin yleisesti ottaen kaikki yritykset Jenkkilässä eivät ole kalliit. Mutta nämä niin sanotut trendiyritykset on. Tässä niin kuin tavallaan tulee, niin kuin, tämä mun niin kuin pointti tässä koko kuviossa on lähinnä se, että jos perotetaan vähän tänne, niin keskuspankin tasetta ollaan nyt siis pienentämässä toi vajaa 8 000 miljardia, eli sen verran rahaa imetään pois markkinoilta. Osa siitä rahasta tulee imeytymään pois myöskin osakemarkkinoilta, jos tämä määrällinen kiristäminen jatkuu. Ja osakemarkkinoiden arvostukset on Yhdysvalloissa, niin kuin tästäkin luvusta näkee, niin aivan todella kalleiksi kehittyneet. Ja se heijastuu tässä Buffett-indikaattorissa. No, milloin tämä sitten korjaantuu? Nyt vai huomenna vai 5 vuoden kuluttua? Ja nyt mä sanon sen ihan julkisesti täällä kaikkien kuulleen. Minä en tiedä. Ette tiedä muuten tekään. Kukaan ei tiedä. Ja koska se on näin, niin pitkäjänteisen sijoittajasäästäjän ei kannata tästäkään esityksestä välittää. Mutta kun on pakko sanoa nyt jotain täällä sijoitusmessuilla, niin kerrotaan nyt tällainen huomio, että keskuspankeilla on iso tase, sitä ollaan pienentämässä ja se tarkoittaa sitä, että ison lähden rahaa on imeytymässä pois sekä euroalueella että Yhdysvalloissa. Ja oli niin tai näin sitten kaiken muun tiedon suhteen, niin tämä tarkoittanee sitä, että pörssit ei ole ihan yhtä kaikkivoipia enää, niin kuin ne oli 14 vuotta finanssikriisin jälkeen. Näin. Kiitoksia.